Moro! Multa kysyttiin, että miten mä teen näitä mun biisejäni, näitä repassed-biisejä, niin mä voin näyttää, eli siis uudella passoraidalla. Eli me tähän laitettiin pari kertaa vaan tää biisi, mitä halutaan muokata. Vaihdetaan tästä vaikka tää ensimmäinen ekana, laitetaan efekti. Sitten taajuuskorjaus. Täällä mun on tehty valmiiksi tämmönen high pass filter. Eli mä tällä saan poistettua no matalat taajuudet tästä. Eli tää on tämmönen ollut alun perin. Ihan tämmönen flatti. Sitten mä vedän sen tänne alas vaan. Eli maksimileikkauksella, minkä tällä ohjelmalla saa tehtyä, niin saa -120 desibelin leikkaus. Niin tämä on tosi jyrkkä jo. Eli tää on niinku high pass filteri vaan, mutta älyttömän jyrkkä semmonen. Tää on tää suoran jyrkkyys, mä otan tämä täysille täältä. Tän kannattaa muistaa laittaa ihan täysille. Ja mä tykkään käyttää tommoista reilua 70 Hz. 80 Hz tämmöstä näin. Sitten vaan painaa OK:ta. No niin, tästä nyt on poistu basso. Sitten me laitetaan täältä efekti, vahvista. Nyt on ton verran säröltä näköinen punaisia viivoja täällä. Ne sai näkyviin täältä jostakin, että missähän ne nyt oli. Että näytä leikkaus, täällähän se onkin. Tuolla näkee ton särön tuolta. Mutta juu, nyt seuraavaksi tehdään tämä tää toinen. Eli tähän me halutaan pelkästään saada näkyviin basso. Eli mä otan taas tämä efekti. Mistä nyt on efekti? Tuo taajuuskorjaus siis. Ja täältä me halutaan saada siis tuo bassi. Mun on tää tänne valmis low pass filter. Eli tää on tehty samalla lailla just niin tuo äskeisempikin. Sitten me hyväksytään tämä täältä vaan. Noniin, eli tässä meillä näkyy nyt passoraita. Ja tässä on suljetaan huvikseen vaikka tästä passosta vähän eteenpäin. Eli tää on tää Dragonborn Skyrimistä, jos tiedätte. Ootteko pelannut Skyrimia, niin siinä on Dragonborn. Mutta joo, me voitais tehdä vaikka tämmöstä nyt alkuun. Mä voisin tuon vaikka tosta vahvistaa nyt ihan alkuun tän näin. Vaikka ei tää nyt periaatteessa tarttis, mutta mä voin näyttää vähän, että miltä tää homma nyt näyttää. Elikkäs laitetaan täältä vähän plussaa, että me nähdään mitä tää näyttää tää meidän basso täällä. Eli se on niinku tämmönen. Ja tää basso nyt tässä näyttää. No tässähän on montaa taajuutta käytetty tässä näin. Mä voin soittaa vähän, niin tuo vaihtelee tää taajuus aika nopeasti. Kyllä uudestaan vielä. Tässä kun tää kuuntelee, niin tässä on 4 samaa taajuutta. Eli jos me halutaan tehdä tämä justiin samalla lailla, vedetään tästä vaikka näin. Sitten me laitetaan täältä, että luo. Sitten laitetaan täältä ääni. Laitetaan amplitudeksi vaikka 0,8. 0,8. Laitetaan taajuudeksi, no tuo 4,8, se on ihan hyvä. Ja siniaalto valitaan täältä. Ja OK. No niin, se on siinä. Sitten me tehdään näitä lisää vaan.
Sähän voi kopioidakin tosta noin, sitten kun tekee ekan pätkän, niin se voi kopioida suoraan seuraavaan pätkään. Että periaatteessa sitä ekaan pitää tehdä vaan manuaalisesti. Sitten mä otan täällä taas tämä luoja, ääni. Laitetaan tuo saamaan. Ja näin jatketaan. Ja täältä taas ääni. Noin. Laitetaan tästä pikkasen miinusta. Nyt tuo kuulosti ihan hyvältä. Me voidaan pelkästään soittaa tätä bassoraitaakin tästä näin. Tässä kuuluu tämmönen pieni häiriöääni, mutta me saadaan tuo kyllä pois kohta, mä voin näyttää. Mutta mä voin vaikka tehdä tästä tätä pikkasen nyt eteenpäin, että laitan tähän nyt toistakin taajuutta. Eli tässä oli 4 taajuutta samaan aikaan. Ja tästä vaihtuu. Laitetaan muukin kuuluviin. Tässä nyt on 2 eri taajuutta. Laitetaan tänne vaikka otan taas vähän blushaa tuolta. Että me saadaan vähän järkevään kohtaan laitettua tämä. Tää nyt ei ole niin tarkkaa, kun tää on niin lyhyt tämä aika, niin tällä ei ole niin väliä, että onko se mitenkä tarkasti siinä. Laitetaan täältä taas tuo luo ja ääni. Tämä kuulosti vähän matalammalta, laitan tähän vaikka 4-5. Noin. Ja täältä laitetaan seuraavaa. Ja täällä taas tämä. Noin. Ja tässä on nyt aika monta samaa sitten seuraavaksi jo. Se vaihtuu tuolla vasta, eikä tässä on näin monta samaa taajuutta seuraavaksi. Kuullaan nyt vielä kerran. Joo, mä sanon sitten nämä kaikki on samoja tässä näin. Laitaan sinne vaikka tehdään nyt nämä tästä vielä nopsasti. Tehdään ääni tästä, laitetaan tonne 50. Tässä ei kannata hirveen niinku raakoja näitä taajuuksien vaihteluita käyttää. Että se niinku kuulostaa hyvältä. Tästä tulee äkkiä semmonen ongelma, että ne kuulostaa ihan järkyttävältä, kun se jotenkin on liian kovaa se taajuuden tavallaan se vaihtelu. Okay. Tehdään tästä vielä pari. Näin. No niin, tossa me tehtiin vähän tätä eteenpäin. Mikä nyt se näyttää tältä. No, mutta nyt meillä on tästä seuraava ongelma sitten, kun tämä pitäisi tehdä loppuun asti, mutta mä nyt en jaksa tehdä tätä näin, niin mä otan tämmönen esimerkki nyt vaan. Laitan täältä tuo solotila päälle ja kuunnellaan tätä nyt.
Tässä näkyy nyt tämä ongelma. No, tän saa korjattua aika helpostikin. Eli sitten kun tämä passorata on valmis, me vetään tähän koko tähän pätkään. Eli otan tämän tästä nyt isoksi. Otan tähän koko pätkään efekti. Otan täällä tämmönen low pass filter. Ja tuonne vaikka, tällä luvulla tässä ei ole mitään väliä, minkä tähän laittaa. Kunhan sinne joku on. Eikä tähän voi laittaa niinku, kun me laitettiin tää niinku 80 Hz, se alkuperäinen, laitetaan tuo vaikka 100 Hz, se ei haittaa mitään siellä niin. Se voi ottaa korkeammallekin. Painetaan vaan OK:ta. Sitten kokeillaan uudestaan. Niin kuin huomaatte, ei kuulu sitä napsutusta enää. Näin, eli me saatiin korjattua nyt se niin. Noin helposti. Elikkä tämä on se ongelma, mikä niin kuin monilla on, mikä tekee näitä tällä Audacityllä. Mitä mä oon kuullut niin kuin muiden tekeleitä. Siinä kuuluu se napsutus. Nyt ei kuulu, kun tähän laittoi se. Kokeillaan, otetaan tää kumoa low pass filteri, kokeillaan uudestaan. Nyt. Tee uudelleen. Näin me saatiin korjattua se. Elikkä katsotaan sitä vielä lähemmän. Eikä tässä on nyt smoothi tämä alku ja loppu. Katsotaan vielä edellinen. Niin tähän jää tämmösiä pykäliä. Zoomataan vähän lisää vielä. Tämä kohta siellä kuuluu, tämä tämmönen. Nuo kohdat siellä kuuluu ja pitää se ärsyttävä mekkalaan tommoset jyrkät muutokset. Niin tämä korjaa ne. Tää low pass filter. Niitä ei kuulukaan sitten enää ollenkaan. Eli tämä nyt on niinku se taika tässä hommassa. No, te varmaan haluatte tietää vielä, miten saa sweepejä tehtyä. Eli täällä on tämmösiä mukavan näköisiä tämmösiä kohtia ainakin omasta mielestä tässä näin. Käydään kattoo vähän lähempänä näitä. Ja tässä on vaikka niinku tämmönen näin. Ei tän hirveän lujaa kuulu tämä näin, mutta esimerkiksi tästä kohtaa noin. Me voitaisiin tähän kohtaan tehdä sweepi. Esimerkiksi. Vai mikähän tuo on? Joo, tosta noin. Tehdään tästä sweepi. Eli se on täältä luo. Ja se on tämä viserys. Mä oon näköjään tämmöisen viimeksi tehnyt 80 Hz 10 Hz, mutta ei nyt ihan noin alas haluta mennä. Laitetaan näin. Ja laitetaan amplitudiksi 0,8 ja loppu vaikka tuo 0,5, niin se on ihan hyvä, ettei tule niin lujaa tuo 20. Sitten me vedetään tästä vaan, ja tämä pitää olla lineaarinen tämä, ja tää totta kai sini taas. Vedetään tosta noin. Tää nyt on vähän härskin kuuloinen tähän näin. Ja näistä pääsee taas eroon sitä, tässä kuuluu taas lopuksi ja aluksi. Kuuluu nämä pätkähykset. Täällä pääsee taas eroon, kun tekee sen low pass filteri siihen vaan. Mutta tämä oli niinku tämmönen, tämä on se niinku mun tyyli on tämä. Tähän on parempia ohjelmia. Että en mä tiedä, kannattaako tätä niinku käyttää. Tähän yhteen biisiin menee noin tunti, kun mä tämmösen teen, jos mä niinku teen hyvin sen. Siihen menee noin tunti. Mutta niitähän onko se nyt FL Studio ja mitä näitä muita on parempia. Mutta mä en oo ite opetellut käyttää niitä ollenkaan. Mutta ei mua itteeni oo niin innostanut ne niin kuitenkaan niiden tekeminen. No tässä näkyy kumminkin
tämä, minkä tää oot niin tehnyt. Eikä totta kai niin kuule ollenkaan, että se on itse tehty. Mutta se on aika niinku näistä saa niinku hyvän kuulosia, kun ne vaan pitää justiin zoomata näin, että täältä vaan plussa ja että saa näkymiä tää aaltomuodo. Ja sen kannattaa tehdä aika niinku vähän jättää alkuja ja loppuja näistä tämmöistä koista tätä vanhaa, niin se jotenkin tavallaan smoothautuu paremmin se musiikin mukaisesti menee sitten, että se niinku vähän niinku smoothtaa sitä taajuusmuutosta, että se on vähän paremman kuuloinen sillä lailla. Tai toki jos on aivan eri taajuus tässä aluksi, niin totta kai se menee sitten pilalle, mutta jos on suurin piirtein sama, niin sen kannattaa pikkasen jättää tuommoista sinne alkuun ja loppuun. Mutta joo, toivottavasti tästä nyt oli jollekin hyötyä tästä mun selityksestä, tai ainakin yrityksestä selittää. Mutta näin mä tosiaan näitä on tehnyt. Ja muita jaksaa opetella enää käyttämään. Tallennus tapahtuu ihan täältä vaan, että tiedosto, vie audio, tonne joku hyvä nimi ja MP3-tiedostoa mä oon käyttänyt, sais tänne flakkia ja muutakin. Sitten bittinopeus jatkuva ja 320 on laatu, eli paras. Ja mä en tiedä mitä eroa näillä on, mutta mä oon yhdistä stereo tässä käyttänyt, että en tiedä mitä ero näillä sitten on. En oo huomannut, vaikka molempia käyttänyt, niin en oo huomannut mitään eroa. Että mitään tapahtuisi nyt välillä. Mutta joo, eipä tässä nyt tämän ihmeempää, eikä näin helppo tää ohjelma on. Ja tämä tosiaan tää mun, mitä mä käytän, tämä on Audacity 2.1.2, eli tämä ei oo uusin. Siinä mä sitä uudempaa kokeilin, mutta se oli jotenkin huono, siinä oli jotain päivityksiä tehty, niin mä en oikein tykännyt siitä. Tämä on 2016 näköjään tämä. En tiedä mikä se uusi edes on. Mutta tämä ainakin toimii hyvin, tämä justiin 2.1.2. Mutta joo, jos tulee jotain kysymyksiä, niin laittakaa vaan kommenttia, niin mä yritän vastailla. Tämä on tosiaan siis vähän niin kuin tämmönen vanha-aikainen tämä tapa tehdä näitä biisejä, mutta voi tästä jollekin olla ehkä apua. Toivottavasti. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Morjens.